Eli morjens kaikille pitkästä aikaa. Meillä on tänään täällä Billiard Lovers vierashuoneessa, guest roomissa, ja meillä on tänään vieraana pari Suomen parasta, ainakin kolmen sakissa olevaa pyramidipelaajaa, poolipelaajaa, snookeripelaajaa, kaisapelaajaa, vähän kaikenlaista bilardimuotoa pelaavat ja ovat hyviä niissä. Elikkä pidemmittä puheitta, meillä on Jalo Kotinurmi ja Arseni Sebastianov, ja tällä hetkellä katsot Billiard Lovers Finland. Tervetuloa Jalo ja Arska toistamiseen. Ja se, miksi mä halusin teidät tänään tänne, on se, että te olette molemmat todella kovia tekemään työtä biliksen saralla. Ja plus se yhdistää teitä myös se, että te olette aika paljon pelannut nelureita, eli nelin peliä kimpassa ja pärjännyt siinä kanssa aika hyvin. Mites Arska, miten sä bongasit Jalon ensimmäisen kerran? Silloin oli se Pyris SM-kisa 20 vuonna, kun oli Oulussa ainakin. Sitä ennen me nähtiin jo Kieltsessä. No niin, silloinkin joo. Tää oli kato, kysymys, minkä takia mä halusin esittää sulle, koska mä tiedän, että sulla on jäätävä muisti. Ja. Niin mulla on täällä muistinpanoissa, on kyllä, että milloin te tapasitte, ja sain sut kiinni siitä. Elikkä Suomessa. Se oli hyvä seivaus. No joo. Ja ylipäätään eikä ole, niin sitten Kielsissä, mutta sillä niin kuin... Mitä siellä Kielsissä oli sitten? Siinä oli poolin turnausta ja pyristurnausta. Välillä oli joku miesten turnaus, joku oli joku avoin turnaus siellä. Ja sitten oli junioritten turnaus. Sitten oli myös pyristurnaus ja neluritkin oli siinä. No niin kuin ensimmäisenä ainakin oli nelurit. Joo, mutta silloin ette vielä... Tuntaneet toisiaan, ettekä hirveästi tainnut jutella. Pari sanaa vaihdettiin siellä. Joo. No jotain silleen. Tutustuttiin jo pikaisesti. Elikkä SM-kisat, milloin ne olikaan, milloin tapasitte eka kertaa Suomessa? No itse asiassa eka kertaa 13. maaliskuuta siellä juna-asemalla. Siitä lähtien se lähti käyntiin. Tulitte heti toimeen? Joo. Kyllä. Mites Jalo on aika tuore pelaaja, jos tälleen niin kuin voi sanoa, kaisassa, niin kuin pyramidissakin, ainakin Suomessa. Etkä muutenkaan ole niin älyttömän pitkään harrastanut, jos otetaan ihan niin kuin tosissaan harrastanut. Joo, näin voi sanoa. Eli 2019 maaliskuussa mä löysin pyramidisalin Espanjassa, ja siitä oikeastaan lähti tämä ura varsinaisesti käyntiin. Et siihen asti on ollut semmoista enemmänkin pelailua ja ei ehkä niin tosissaan. Joo. Mites Espanjassa? Tähän kyllä vahvasti liittyy nyt joku tämmönen lady kuin Olga. Mm. Joo, mä olin asunut 2009 vuodesta lähtien Espanjassa ja tunsin aika hyvin seudun ja tiesin, että on Pilissä oli siinä keskustassa. En ollut koskaan käynyt. Mun kummiseltä sitten sanoi, että tuossa on Pilissä, mä sanoin, että joo, mä tiedän. Sitten sanoin vaan, että en ole käynyt koskaan. Sitten se kertoo, että siellä on isoja pöytiä, pyramidipöytiä. Sitten mä ajattelin, että okei, toi oli yllätys. Mä oletin, että se on ihan vaan pool. Se oli sellainen espanjalainen. Ja sitten mentiin kerran käymään ja se näytti mielenkiintoiselta. Ja sitten siellä oli semmoinen omistaja Olga, joka oli semmoinen näyttävä noin 40-vuotias nainen, joka omisti salin. Se kysyi, että pelataanko, ja pelattiin 5 erää. Ja mä voitin 3-2 jotenkin, mutta huomasin kyllä, että oli tosi taitava ja ymmärsi, miten pyramidia pelataan, ja mulla ei ollut hajuakaan. Mä tein vain kohdepalloja niitä, mitä pystyin, mutta innostuin siitä asiasta heti. Olkasta, eikö siis pyramidista? Kyllä. Vai miten se meni? Sanotaan näin, että se oli jotenkin toimiva setappi sellainen, että tätä täytyy kokeilla vielä uudestaan. Vähän niin kuin osaan niin kuin nähdä sen, että toki se pyramidi
niin siis pyramidihän se oli se pääsy. Mennään eteenpäin. Mites sitten Suomeen? Sä menit Espanjaan töihin alun perin. Joo, tai oikeastaan mä lähdin talvia karkuun Suomesta. Mä lähdin lomalle Espanjaan ja sattumat sinne Torreviehen ja tykästyin siihen paikkaan. Ajattelin, että täällä voisi olla viihtyä pidempääkin ja ajattelin ensin talviksi mennä, mutta sitten päädyinkin koko aikaisesti asumaan siellä ja perustin sitten yritykseen, jolla pystyin tekemään töitä laskutuksella Suomeen. Samoja töitä kuin olin tehnyt aikaisemminkin. Joo, eli sama työnantaja suostui siihen. Kyllä. Hyvin, että se onnistui. Jep. Ja sitten... Sitten iski pienet pandemiat päälle ja tulit Suomeen. Joo, se oli just se sama viikonloppu, kun tavattiin Arskan kanssa, niin silloin lauantaina, kun päätettiin pyriskisat pelaakin loppuun asti. Silloin piti olla talolla finaalit, mutta sitten tuli ilmoitus vähän joka puolelta maailmaa, muun muassa Espanjasta, että kaikki paikat menee kiinni. Mä totesin, että okei, jos kaikki menee kiinni, niin mä en pääse pelaamaan pyristä enää Espanjassa. Suomessa oli sitten yksityisiä saleja ja tämmöisiä mahdollisuuksia, niin päätin sitten jäädä Suomeen alkuun ja sittenhän se vähän venähti. Joo. Elikkä mä haluan pikkasen palata taaksepäin kuitenkin tuohon Espanjaan, se miten sä päädyit sinne. Ja sanoit, että sä olit tehnyt pari vuotta melkeinpä töitä ilman mitään taukoja. Ja sitten vedit siinä sitten vielä karaokea vähän niin kuin samassa syssyssä työksessä iltasin. Mm-hmm. Ja tuntuu, että alkaa vähän palaa loppuun ja piti saada vähän maiseman vaihdosta. Joo, tai itse asiassa ei mulla niinkään. Mä oon aina ollut semmoinen, että mä oon viihdyn työprojektien parissa ja vaikka ne olis pitkiä tuntejakin, niin työnantaja tai esimies sanoi mulle, että nyt on syytä lähteä lomalle. Okei, okay. Ei se niinku huomasi se, mitä sä et huomaa. En mä tiedä huomasiko se, mutta se vaan sanoi, että nyt niinku täytyy välillä lähteä lomalle, kun se tiesi, että mä olin tehnyt pitkään ilman lomia. Sitten tosiaan niin siinä oli 5 viikkoa, niin se oli se pätkä, minkä mä lähdin sinne Torreviehaan tutustumaan. Ja kyllä. Tavallaan jäin sitten sille tielle. Joo. Mites nämä muuten nämä SM-kisat silloin meni, kun te tapasitte? No mun osalta ne meni aika hyvin. Joo. Mä olin silloin toinen. Joo. Mulla tuli finaaliin muutama hyvä onnistuminen siinä. Ja mä en onneksi tiennyt, kuinka kova pelaaja Arska on oikeasti, niin mua ei jännittänyt liikaa. No joo. Onnistuin käyttämään omat paikat. Pari kertaa sitten vähän pöytäkin toimii eri tavalla. Pöytä ei ole aina silleen, niin kuin ihan täysin luoti suoriin, niin välillä saattaa lirutuksella kääntää joku pallo, niin se ratkee kaiken. Mm. Kyllä. Muistaakseni tälleen kävi mulla sua vastaan kultakelossa. Joo. Silloin kun tuli työnnettyä pallon täysin suoraan päin, sitten käänsi koko pallon. Joo. Vasemmalle tai oikealle. Ohut maski Arsenille, niin veti ohi ja sitten kai se jäi suoraan kulmaan auki. Joo. Teit vissiin joku 30 sitten. Joku ainakin 20 tuli ainakin. Noit sattuu itse asiassa aika paljon. Tänäkin viikonloppuna mulle tuli pari. Sä huomaat ne, mitkä sattuu itselle, siis negatiivisesti. Niin. Et välttämättä niin paljon kuin kaverille. Ei tietenkään, tulee. Koska eihän se... Sillähän ei ole mitään merkitystä. Mutta ehkä ne menee about tasan pitkäksi juoksi. Mutta te olette molemmat voittanut monia Suomen mestaruuksia Pyriksessä. Myös pari pelissä kuin henkilökohtaisia. Ja ootteko laskenut? No Arseni ainakin muistaa, että... Kuinka monessa parikisassa olette ollut? Ai niin kuin ihan SM vai ylipäätänsä? Ei siis ylipäätänsä. Valtaas. Annit ainakin 10-15. Enemmänkin kuin 5. Jos lasketaankin kaisanelurit, niin ainakin 35 joku tommonen. Oho. Ja miten, mikä on suurin piirtein semmonen niin kuin voittoprosentti? No, tommonen niinku... Alustavassa se oli jotenkin heikko, joku 40 tuommoinen. Sitten se nousi jonnekin vaikka joku sinne 70% voittoa, jos otetaan kaisatkin mukaan kaikki noin. Siis koko kisan voitto? Niin kuin kaikki niillä, kun nelurit ja noin lukien, niin voittoprosentti oli keskimäärin 70 noin. Mm, se on aika kova. Joku vaikkapa 7 pelistä tulee 5 voittoa. Niin tolleen laskettu, joo, aivan. Mm, kyllä. Mites treenauspuolesta?
viimeksi kun Arskan kanssa juteltiin, niin silloin oli muistaakseni kultakellot oli niin kuin edessäpäin ja monet muutkin kisat ja nyt sä oot voittanut kultakellokisan 2 kertaa. Joo. Ja se on ehkä semmoinen suoritus, mitä kovin moni Suomessa ei ole päässyt tekemään. Mä olin 6. Joo. Joka sen teki. Ja nuorin. Ja sekin vielä. Niin, kyllä. Tuli myös aloitusparti tehtyä. Niin, perään. No sekin vielä. Ja se ei ole ihan tommonen niin kuin jokapäiväinen juttu kyllä kilpailussa. Vähän teidän tuosta treenaamisesta. Siitä mä halusin puhua kanssa. Mä tiedän, että pelaatte aika paljon ja hyvinkin niin kuin täysviikkoisesti ja kuukausittain on varmasti jonkunnäköinen treeniohjelma, mitä te treenaatte. Niin mikä on Jalo sun niin sanottu treeniohjelma tai onko sulla mitään treeniohjelmaa? Mulla on sellainen tapa, että mä aina kun mä pelaan mitä tahansa, niin mä yritän tavallaan niin kuin oppia siitä joka lyönnistä, miettiä aina, että mitä tapahtui. Ja mä tavallaan treenaan silleen, että aina kun mä pelaan, niin mä yritän opetella, oli se sitten puulia tai pyristä tai kaisaa. Että tavallaan, että miten se peli toimii ja miten mun pitäisi pelata sitä ja näin poispäin. Periaatteessa ihan niin kuin normaaliksi treeniksi riittää sit vaikka suorien pallojen pussittaminen silleen, että pysyy käsi vetreenä niin sanotusti. Että mä teen vähemmän nyt mitään drillejä enää. Et välillä pyriksessä niin sitten tulee opeteltua jotain uutta lyöntiä. Et se on ehkä sellainen, mihin eniten panostaa. Pelaatko sä enemmän yksin vai pelaatko sä joku muun kanssa? Aika paljon yksin nykyään, että se on kuitenkin tehokkainta, että siinä saa sit paljon lyöntejä. Toki ei pysty pitkään pelaamaan, että jos pelaa jonkun kanssa, niin sit pystyy pelaamaan vähän pidempään. Joo. Mites Arska? Minkälainen rutiini sulla on noihin treenauksiin? Aika lailla samalla tavalla, sit kun on joku viikko, tietty kisa, niin tiettyä lajiin vaan panostan siihen. Mutta nykyään nyt on silleen, että nyt niin tämän vuoden alusta lähtien, niin on pelkkää puulia tullut reenattua. Sitten kun vaikka joku pyris tai kaisakisa oli silloin tällöin, niin pari tai yksi päivä ennen sitä just niin käyn reenaas pelkkää sitä. Mutta muuten vaikkapa maanantai, tiistai ja keskiviikko, niin pelkkää puulia on aina ollut. Minkälaisia päiviä sä ja tuntimääriä sä pelaat? No vielä ei ole niin kauhean isoita, kun vielä pitää suorittaa toi ammattikoulu vielä. Nämä 3 kuukautta jäljellä sitten vielä intti suorittaa, niin sitten se on niinku... Sitten olisi ainakin suunnitelma, no jos oli, niin vaikkapa nyt paljon oli 15 tuntia, 10 tuntia viikossa, niin sitten ne tulee olemaan varmaan joku 40 yritetään ainakin tuntia viikossa. Täyden työpäivän verran, aika joo, kova. Joo, heti intin jälkeen. Kyllä. No se varmasti vaikuttaa myös tuohon niin kuin kilpailukestävyyteen ja jaksamiseen. Jos jaksaa 8 tuntia parilla tauolla pelata, niin voi olla varma, että jaksaa myös yhden isomman turnauksen vetää läpi. Että siinä mielessä mä en kyllä jaksa sitä sen verran huono kunta. Olihan niin kuin suurimmillaan turnaukset oli kestänyt jopa 18 tuntiakin putkeen. Niin, niin. Sinne jonnekin 4 aamua, sitten aamulla vielä takaisin 10-11 pelaamaan. Joo, kyllä. Eli treenaamisesta. Teillä on molemmilla voittoja jonkun verran. Suomen mestaruuksia, niin millä tavalla sä Jalo ajattelet tuollaiset niinku finaalipelit, tai millä tavalla sä sisäistät sen niinku finaali, sulle tulee nyt finaali, jännittääkö se sua, miten sä kontrolloit sitä jännitystä, ja minkä neuvon sä antaa sitten tuollaisen niinku tiukkoihin peleihin, ihmiset joutuu, monet pelaa hyvin pitkään, mutta silti ei aina tule menestystä ja monilla on myös se, että pääsee aika usein 3 sakkiin tai 4 sakkiin, mutta sitten se niinku kirkkain, se sitten jää sinne jostakin syystä. Ehkä pelitaito voisi riittää, mutta se jännitys ja se paine ja stressileveli ehkä niinku sysää sitten sen tuonne vähän kauemmaksi. Tästä on varmaan montaa mielipidettä, mutta tietenkin pitää olla aika hyvässä lyönnissä,
Eli siis pitää olla sen verran käynyt pelaamassa, että pystyy luottaa siihen, että mitä itse osaa ja pystyy tekemään pöydällä. Jännityspuoli on sellainen, että se pitäisi saada jotenkin eliminoitu, ettei se ottaisi ainakaan liikaa valtaa. Ehkä sellainen pieni puristus on ihan hyvä, eli sellainen voiton tahto. Mut se ei saisi mennä kyllä överiksi se jännitys. Itsellä on se, että hyvin harvoin jännittää. Ja se on ollut avuksi tai haitaksi, en tiedä, mutta tuntuu ainakin siltä, että se on parempi niin. On hyvä tietää vastustajista jotain, jos mahdollista. Kannattaako pelata vähän safetymmin vai hyökkäävämmin. Ja ehkä jopa yrittää päästä vähän vastustajan sisään sillä omalla pelillä. Tavalla, miten pelaa. En tarkoita mitään viivyttelyjä tai muita tämmöisiä koiruuksia, vaan no mitä siinä voi sitten niin kuin tehdä? Periaatteessa voi esimerkiksi pelata vähän hyökkäävämmin kuin normaalisti pelaa. Tai sitten voi pelata turvallisemmin kuin normaalisti pelaa. Eli tuommoisia muutoksia voi tehdä, jos kokee, että siitä saa etua siihen peliin. Monestihan finaali on kova peli, että siinä on vähintäänkin vertainen vastus. Että tavallaan jos saa joillain kikoilla vähän etua, niin se kannattaa hyödyntää. Ja miten sä, Arska, mitä ajattelit itse niin kuin finaali? Tilanteesta. No alkuvaihe oli aina jännittävää silloin, kun en vielä voittanut vielä yhtään pyriskisaa, niin aina olin kolmas, sitten olin aina melkein toinen. Niin kuin ihan niin kuin vaikkapa 2 vuotta sittenkin oli aika paljon tulee hopeita ollut niin kuin saatu ja oli niin kuin ihan niin kuin freimin päästä, niin kuin ihan pallonkin päästä jopa olin voittoa. Ja sitten kun alkoi tulla eka voitto, niin sitten niin kuin voitti sen jännityksen ja sitten niin kuin alkoi jännittää vielä vähemmän, mitä voitti enemmän kisaa. Nykyään niin kuin aina kun pelaa finaalissa, mulla ihan niin kuin perussetti oli. Niin kuin ihan, ei alkoi jännittämään enää niin kovinkaan paljon, kun voittoni on niitä melkein 10 kertaa jo. Niin, kyllä se varmasti sen ensimmäisen voiton jälkeen niin monelle aukeaa se semmoinen, että tietää, että pystyy. Uudestaan. Niin, ja uskoo sitten varmasti vielä enemmän itseään. Se on kyllä tärkeää, että uskoo siihen tekemiseen ja niihin lyönteihin. Ja itse huomannut sen, että monta kertaa kun harjoittelee vähän sellaisia lyöntejä, mitä yleensä ei harjoittelisi tai yleensä ihmiset ei lyö, niin jos niitä lyö paljon, niin kisatilanteessa joku semmoinen lyönti saattaa monta kertaa ratkaista sen. Että sit vaan niinku tietää, että tää vaan pitää lyö pussiin. Niin kuin ennenkin. Toi pitää pyriksessä varsinkin paikkansa. Saattaa tulla ihan puun takaa sellainen lyönti, että hei, tätä mä olisin treenannut. Itse asiassa, jos muistat, niin kun oli Nevskojen Suomen mestaruuskisat, niin Henri Mäkeä vastaan, niin mulla oli sellainen parttipallo, mitä mä olin justiin harjoitellut. Ja se oli sellainen, että siisti, että pääs koittaa sitä ja se menikin sitten säkkiin. Niin, oli luotto. Se varmasti on just tolleen, että kun sä tiedät, että mä oon lyönyt tätä ja tää meni, niin se edesauttaa sitä, ettei tarvi ruveta empimään kyllä sille, että ei vitsi, että ei tää kyllä mene pussiin. Ja yleensä silloin se ei kyllä mene pussiin, se on ihan varma juttu. Mutta joitakin, mä en tiedä, ootteko te joskus ollut sellaisessa tilanteessa, muista yhden kerran, se oli Finlux Openin finaalissa Jari Teittistä vastaan. Mulla oli semmonen todella vaikea pallo lähellä vallia. Ja mä otin tauon, sillä oli Kaisa täällä ihan reijässä. Ja se vaan tuntui se lyönti. Ja piti ottaa tauko sen takia, että mä halusin niinku vahvistuksen sille niinku fiiliksellä. Sitten ennen kuin lyönti lähti, niin mä sanoin vaan, niinku, että tää menee pussiin. Ja sit löi ja se meni pussiin. se on mahtava fiilis välillä, jos tulee tommonen. Että et sä niinku tavallaan tiedät, että se menee pussiin, jos sä vaan niinku lähet siihen. Onko teillä tullut koskaan tällaisia fiiliksiä? Oli mulla, no niinku, kerran oli silleen, että mä otin tauon ainakin. Mut se ei ollut silleen, että se meni vielä poikki peli. Se oli ainakin muistaakseni Auvista vastaan kelloissa. Oli yksi tommonen peli, missä mä otin tauon, niin huomasin, että se pitäisi mennä pussiin. Mut se ei ihan vielä ollut poikki peli, se oli vielä jossain keskivaiheella. Tuo on siis sillä tavalla, että jos vaan tekniikka pysyy kasassa, täytyy muistaa se aina niin kuin lyödä sit se lyönti loppuun asti hyvin. Niin Kyllä sellaisia on ollut, että kyllä tämä nyt menee, jos vaan niin kuin lyö, niin kuin osaa lyödä. Tuli myös toinenkin mieleen. Silloin
puhveliturnaus, kun oli vielä finaali viime vuonna. Mulla oli muotkaa vastaan siinä finaali, niin ne oli molemmat 9 voittoa ja 1 tappia. Mulla oli yksi pitkä Kaisa, pilkku Kaisa siinä. Muotkalla kävi siinä vähän huono tuuri, kun teki jossain Kaisan kulmaa ja meni kivi nakista kulmaa. Niin me otin siinä just timeoutin, kun se oli just Kaisa spotattu pilkulle. Sitten mä otin tauon ja oli mielessä, että nyt se menee. Ja sitten se meni sinne kulmaan ja sai jotenkin vielä pelin kiristyä. Kyllä, mutta muotka silti hymyilee, ei pistänyt pahakseen. Siinä on hymy huulilla. Saako lähikuvan tuohon? No niin, sitten nythän tässä eletään vajaa viikkoa ennen pari Suomen mestaruuskisoja Oulussa. Katsoin, että siellä oli joku noin vajaa 30 paria oli. Vähän 25 tai 24 taitaa olla tällä hetkellä. Tällä hetkellä, joo. Eli semmoinen 50 pelaajaa, varmaan vähän vielä tulee enemmän, niin te menette sinne nyt tulevana viikonloppuna pelaamaan. Ja ihan jännä nähdä, miten menee siellä. Mä en itse pääse sinne, mutta tulee striimistä seurattua ja kattokohan teki alkaa nyt tänään tällä hetkellä pelit menossa ja voi seurata tuolta TBO:n YouTube-kanavalta. Varmasti löytyy hyvät striimit sieltä. Voin sanoa jopa sun ehkä parhaatkin striimit. Joo, mä oon panostanut siihen tosi isosti ja on kyllä tosi kiva katsoa, kun näkyy niin kuin nimi ja pisteet erittäin selkeästi siinä. Ja tallenteetkin jää aina. Joo, se on niin kuin tosi kiva katsoa, kun on monia striimejä, missä vähän on semmoinen epämääräinen joku hämärä ja sitten ei tiedä yhtään, että mikä on pistetilanne ja viitti nyt ihan alkaa ruutupaperillekaan itse laittelemaan. Varsinkin jos kesken peli alkaa seuraamaan, niin kyllä. Se on aika paljon miellyttävämpää. Eli kiitos TBO:lle. Mahtavaa duunia. Mutta joo, palataan vielä tuohon Jalon historiikkiin siellä Suomessa ja Espanjassa. Sulla on myös ihan mielenkiintoinen tausta siinä mielessä, että sä oot harrastanut karaokea. Ja myöskin oot osakkaana sellaisessa yrityksessä kuin Muvika. Itse asiassa mulla on se Muvika-boksi tuolla, sain Jalolta ja meni nimittäin varmaan yli 1,5 vuotta ennen kuin pääsin yhtään laulua edes laulamaan, mutta nyt mä tilasin sen Muvikan, siis kuukausi maksaja olen. Noniin. Ja oon siellä laulanut muutaman kerran tuossa yläkerrassa, eli nyt lähdetään karaoke-kilpailuihin. Mennään. Yksi nappi oli irti, hän ompeli senkin, ja samalla hän ompeli myös sydämensä siin. Roope viimein palkkansa, hän on nyt Suomessa, ja jossain jokin varressa lie lossi vahtina. Hän leskeneessä nöyrtyi ja joutui naimisiin. Ja sillä lailla Lospo Roope hiljaa hirtettiin. Ta-da-da-da. 15 seconds of fame. Varokaa. Come on. Voice of Finland. Joo, mutta se Muvika-hässäkkä mua kiinnostaa. Niin miten sä lähdit siihen mukaan, tai miten se karaoke-homma lähti? Mun lähti vuonna 1999, kun mä tapasin mun tulevan yhtiökumppanin, ja se itse asiassa bongas mut tuolta Kuparikulmasta, ja sanoi, että olisi tällainen karaoke-klubi, että tuu käymään sunnuntaisin Kalliossa. Ja sitten mä kävin siellä klubilla muutaman kerran ja sitten hänen piti lähteä käymään 1,5 tunniksi jossain katsoa karaoke-kisaa, että miten se menee ja kysyä, että haluaisinko mä sillä aikaa ottaa haltuun sen karaoke-vetopuolen. Kun tietenkin siellä klubilla oli paljon laulajia, jotka kävi siellä aina
hyviä lauleja paljon. Sitten mä olin vaan, että no, näytän miten tämä toimii, niin eiköhän se siitä. Ja sitten vedin siinä hetken sitä karaokea ja sitten illan päätteeksi niin puhuttiin, että voisi tehdä vähän enemmänkin. Sitten mulla oli sellainen 2 vuoden rupeama siinä 2001 vuoteen asti, niin tein tosiaan 5-6 keikkaa viikossa päivätöiden lisäksi, että siihen tuli pitkiä päiviä ja sitten vähän tuli sellainen burnout ja jätin ne karaokevedot pois, mutta jatkoin sitten karaoken parissa ihan tähän päivään asti. Mitäs sä oot ollut siis hostaamassa tai juontamassa tai miksi sitä kutsutaan ihan karaoken maailmanmestaruuskisoja? Joo, mä oon vetänyt 3 kisat niin kuin vastuullisena Tukholmassa ja Singaporessa ja Vancouverissa Kanadassa. Okei, mullahan mun sisko asuu Vancouverissa. Joo, niin mä muistan sen kertaa. On hieno paikka, on käynyt. On käynyt, on erittäin hyvä paikka. Joo, se on ihan mielenkiintoinen tällä, kun juttelee ihmisten kanssa, niin kenen tahansa ihmisten kanssa ja biljardipelaajien kanssa, kun yleensä kukaan, tai harvat niin kuin tuntee toisiaan enemmän. Sitä nähdään ja mennään ja tälleen, mutta on huomannut sen, että kun tutustuu ihmisiin vähän niin kuin enemmän, niin voi antaa ja voi myös vastaanottaa paljon kaikenlaista apua. Ja se on ihan hieno juttu. Ja toivottavasti ihmiset tekee enemmän sitä, että tutustuu toisiinsa kuin pelkästään pelipaikoilla. No ehkä siitä Muvikasta vielä pikkasen se sovellus. Sovellus ja niin myös, että mistä sitä voi tilata, mikä juttu. Semmoinen pikainen niinku. Joo. Pikainen semmoinen tota www.muvika.com ja sieltä saa tosiaan, se on noin 10 luokkaa kuukaudessa. Siellä on muutamia eri vaihtoehtoja, miten sen voi tilata niin kuin maksun puolesta ja ajan puolesta, mutta kuukausitilaus on sellainen normaali, että se juoksee sitten luottokortilta ja tosiaan siellä on sitten se noin 50-60,000 biisiä. Joo. Aina laulettavissa kuukausimaksajille. Ja tämä ei ole maksettu mainos. Nyt kun kerran kysyit, niin tosiaan näin se toimii. Ja toimii ihan läppärillä. Siihen ei tarvitse edes niin kuin erillistä laitetta. Että selaimessa. Joo, kyllä. Mites sä oot myös voittanut Espanjan mestaruuksia. Joo. Siinä onkin hyvä rani, voisi sanoa, että kun aloitin silloin 2019 keväällä pelaamaan, niin valitettavasti muiden pelaajien kannalta ne opetti mulle sen lajin sille aika nopeasti. Ja opin. Ja syksyllä oli sitten ensimmäiset Espanjan mestaruuskisat, ne voitin. Ja olen käynyt sitten kaikkina 4 peräkkäisinä vuotena pelaamassa ja sitten voittanut ne. 19, 20, 21, 22. Joo. Kaikki voittanut. Jep. Plus sitten sä voitit Saksassa vielä jonkun. No nyt oli jo tässä edellisenä viikonloppuna, niin oli semmoinen rahaturnaus Saksassa. Siinä kokoontui pelaajat yhteen, jotka on vähän kaivannut kisoja korona-ajan jälkeen. Ja sovittiin, että vähän isommalla osallistumismaksulla. Ja 24 pelaajaa enemmänkin olisi tullut. Siellä pärjäsin tosiaan. Vanhaa Moskovskaa pelattiin. Pelattiin tosi mielenkiintoisella formaatilla, mitä voisi jopa Suomeakin miettii, sit, kun on vähemmän pöytiä, mutta paljon pelaajia tietyissä kisoissa. Kyllä. Mitkä on Arsenin seuraavat puulikisat? Kosiassa mun lähinnä tällä hetkellä. Se on just Borjassa mitten jälkeen 2 viikon päästä. En ole just kattonut paikkaa, missä pelataan, mutta oliko se Vantaali ja Hyvinkää, taitaa olla tästä joku tommonen paikka, tai Vantaa Tuusula. Mutta jossain sitten täällä Helsingin alueella lähellä pitäisi olla ne SM:t. Joo. Mites milloin sä mät intti? 4. heinäkuuta pitäisi nyt olla. Okei. Okay. Onko selvinnyt jo palvelupaikka ja aika? Kuinka pitkään joudut? Pääset palvelemaan siellä? 6 kuukautta, mutta nyt ei tule ihan muistimieleen, mitä mä valitsin. Valitsin joku mulle, mikä oli mun mielestä sopivin aika, mutta joo. Ei tullut muistia, kun siinä vähän oli tuommoista, niin kun kutsunnat kesti joku 6 tuntia, niin siinä oli jo ihan tuommoinen, kun pitää istua 6 tuntia kuulla. Joo, se selviää sitten, kun sä pääset paikan päälle. No, joo, se mä tiedän ainakin, että mä valitsin sen mulle sopivan paikan.
No niin. Ja sit pääsitkin vissiin sinne vielä. Joo. Mutta siinä olisi hyvä sauma, jos katsot tätä, niin Arseni alkaa treenaamaan tosissaan armeijan jälkeen. Onhan nytkin tietysti treenannut tosissaan, mutta sit oikeasti tavoittelemaan tuonne maailmalle, niin olkaa yhteydessä muuhun tai suoraan Arseniin, jos on yhteystiedot. Tai tuonne kommenttikenttäänkin voi laittaa YouTubeen. Ja sponssataan Arseni tuonne maailmalle, että pääsee kiertämään eurotuureja ja isompia kilpailuja ja hakemaan hyvää pelikokemusta. Ja se on äärettömän tärkeää, että pääsee pelaamaan noita maailman huippuja vastaan, koska silloin kun heitä vastaan pelaa useasti, he tulee myös tutuksi ja tulee onnistumisia ja sitä kautta pystyy sitten myös voittamaan heidät jossakin vaiheessa. Elikkä pienetkin sponssit auttaa, niin autetaan, koitetaan auttaa. Ja toki nämä sponssiasiat koskee myös jaloa, jos haluaa niin auttaa, että pääsee harjoittelemaan ja kilpailuihin. Mutta, kyllä. Mutta näihin nuoriin, niin ylipäätänsäkin sen mä haluan sanoa, että koittakaa panostaa oikeasti nuoriin lahjakkaisiin pelaajia. Tarjotkaa apua suoraan heille. Ei tarvii olla mitään välikäsiä. Jos tuntuu sille, niin yksikin FTP-kisa, niin kahdella saalla pääsee jo aika pitkälle. Saa vähän hotellia maksettua ja ruokaa ja niin poispäin. Niin mitä useampi sitä tekee, niin sitä enemmän nuoret pääsee sitten liikkumaan. Kaikilla ei ole oikeasti varaa kiertää kisoja ja maksaa hoteleita. Mutta tosiaan siis jalosta sen verran, että sä oot kiertänyt myös vähän tuolla maailmalla noita poolikisoja. Sä oot käynyt Eurotuurissa pelaamassa ja Texasissa. Sä oot ollut US Openissakin pelaamassa. Kyllä. Ja kerro vähän siitä. No joo, siis Espanjaan muutettua, niin mä aktivoiduin vähän. Mä aloin ensin pelaa snookeria ja löysin sitten muutaman poolikaverin. Siinä opeteltiin espanjaa, kun ei sitten puhunut englantia kauheasti. Ja se oli sellainen, siinä oli hyvä syy. Jos on jalo. Just Tontesta panio. Jep. Just näin. Ja tosiaan niin siinä sitten vähän innostui. Oli kuitenkin, oli ihan hyvin töitä siinä ja oli sitten mahdollisuus lähteä, niin kävin tosiaan Eurotourin kisoja pari vuotta melkein kaikki, mitä oli, ja kerran pääsin rahoille kappiin ja sitten lähdin käymään muutaman kisan kauempanakin ja tosiaan Jenkeissä, niin siellä oltiin sitten Petu ja Siekon kanssa muun muassa samaan aikaan US Openissa Virginiassa ja oli hyviä kokemuksia, ne on auttanut tosi paljon sit näissä vähän pienemmissä karkeloissa, kun on semmoisilla stageilla ollut. Niin, siis toi on just se, totta kai ne maksaa ja siis eihän nyt kaikilla ole mahdollisuus lähteä mihinkään tuollaisiin kisoihin omalla rahalla, mutta ihmiset käy kuitenkin lomalla ja miksei yhdistäisi. Toi on ehkä semmoinen alue, niin kuin, minkä mä haluan tuoda esiin, että voi suunnitella joskus tiedätkö, loman jonkun kisan, ison kisan ympärille. Kyllä. Koska itsellä on ollut se kanssa haaveena toteuttaa. Okei, mä nyt en ole vuosi aktiivisesti mitään poolia pelannut. Nyt on pelannut muutama kuukauden ja jos on vaan mahdollista, niin mä lähden käymään maailmalla muutamassa kisassa. Mä haluan nähdä sen niin kuin, ja tuntea sen kisakokemuksen, kun siellä on joku parisataa pelaajaa. Ja niin toivottavasti pelata myös noita maailman huippuja vastaan ihan kokemuksena. Ja olisi se hieno, jos pari peliä voittaisikin tai enemmänkin. Että minkälaisia niin kuin fiiliksiä tai miten mä sen muotoilisin siis? Minkälaisia tunteita on ehkä vaikea kuvailla, mutta minkälaista oli niin kuin pelata US Openissa? Mikä se miljoo oli? Missä se pelattiin ja paljon oli pöytiä tai pelaajia? Ja kerro vähän minkälaista se on. Täytyy sanoa, että nyt mä en enää ihan hirveän hyvin muista, siitä on kuitenkin se 10 vuotta aikaa, mutta Toisin sanoen ei kannata mennä, koska
Ei niistä jää mitään muistikuvia. No siis, joo. Kai sä olit selvimpää kuitenkin siellä. Kyllä mä olin. Silloin oli tota, niin hurrikaani iski ja tota, siinä oli aika paljon kaikkea hässäkkää. Tota, se venue ei ollut sellainen, siellä Virginiassa esimerkiksi, se ei ollut mikään ihmeellinen. Se oli semmoinen, että siellä oli vähän niin kuin useita huoneita, missä pelattiin. Okay. Ja tota, se ei ollut sellainen, niin kuin, mitä Matchroomilla näkee tänä päivänä. Niin, että kaikki samassa tilassa. Et se pointti siinä oli se lähinnä, että siellä on kaikki maailman huiput ja tota, pääsee niin kuin näkemään, että millaista se on. Ja mähän olin ollut jo vastaavassa kisassa Espanjassa, kun siellä järjestettiin avoimet Vigossa vuonna 2010, niin se jäi ehkä enemmänkin mieleen, koska siellä oli Efren ja Bustamante sitten oli kutsuttu sinne ja niin. Siellä oli kans kaikki parhaat ja sielläkin pääsin sitten 16 kappia, että se meni tosi okay. Hyvin se kisa ja sitten muistan sen, kun Texasissa pelasin tota Earl Stricklandia vastaan. Ja. Sain 2 erää, että sekä ei mennyt ihan penkin alle, mutta tota, tuollaisia tiettyjä asioita yksityiskohtia sit muistaa noista paremmin. Joo, tämä on ihan kiva kuulla. Suomessakin löytyy aika paljon hyviä pelaajia, siis poolinpelaajia, ketkä ei ihan hirveästi kisoja kierrä. Kyllä. Pienellä harjoittelulla niin voisi pärjää ihan suhteellisen hyvin ja väitän, että jos lähtisi maailmalle vielä pelaamaan, niin en mä usko, että ne on nyt on niin hirveän paljon parempia, mitä Suomen huiputkaan. Mm-hmm. Että sit siinä tota, ehkä toi niinku pääkoppa ja tällaiset ratkaisee sitten jonkun se verran. On vaan se, että niitä on sit niin paljon niitä kovia pelaajia, että siinä tulee paljon kovia pelejä ja sitten niin saattaa kääntyä. Kyllä. Kun esimerkiksi kattelee petun otteita, niin tota, se voisi ihan hyvin voittaa kisat, mutta tota, siellä tulee vaan niin paljon niitä kovia pelejä, että se, että voittaa ne kaikki, niin se on todella vaikeaa. Joo, pooli on kyllä raaka laji. Tuossa just seurasin Las Vegas Alpha Openia, niin ei siinä hirveästi virheitä kyllä tarvitse tehdä, kun se on siinä se peli. Että. No mikä on Arsenin haave? Jos ajatellaan pelillistä haavetta, niin mikä olisi semmoinen tota, suurin haave? No, nauttia silleen, että niinku pystyisi tällä pärjää, poolissa pärjää. Se olisi niinku haave, että pystyisi sille, niinku, sillä menestyä niinku, ja elättää tälläkin. Kyllä. Muuten muulla tuloksilla ei ole väliä, kunhan niinku, pystyy niinku, elättää itsensä tällä poolilla ja niinku, no, aikanaan ehkäkin pärjää jossain. Kunhan voittaa ne tärkeät kisat on mielellään vähän parempi voittaa kuin sitten jotkut sivukisat. Joo. Ja siinäkin on hyvä muistaa, että niinku erittäin hyvä sponsori on siinä myös välttämätön. Pelkästään poolikilpailuvoitoilla harva elää. Vaan pitää olla sponsori, kuka maksaa vuokrat, matkat, kisat, ruuat. Ja sitten ne palkintorahat on bonusta. Joo. Se olisi hienoa huomata, kun Suomessa tulisi tämmöinen jonkunnäköinen sponssikulttuuri. Myös NS-marginaali. Lajeihin, vaikka maailmalla biljardi nyt ei mikään marginaali laji ole, kun harrastajia ajattelee, niin niitä löytyy aika paljon. Niin ja nyt kun miettii, niin tota, pooli on varmaan, mä uskon ainakin, että se on samanlaisessa nousussa kuin snooker oli aikanaan. Ja nythän aika moni katsoo snookeria, vaikka ei olisi koskaan koskenut keppiinkään. Olisiko, että poolille voi käydä samalla lailla tässä vähän pidemmässä juoksussa? Mä en tiedä, kuinka paljon kanava kutosella on katsoja, mutta taisi olla siellä niinku snookeri katsotuin ja oliko jopa ihan 10 niin kertaa putkeen. Kyllä. Jos se nyt ihan väärässä on. Joten tota, katsotaan. Siinä vähän räiskyviä hahmoja ja vähän tota sellaista meininkiä kaivataan. Toivottavasti joku suomalainen lähtee tekemään sitä. Kyllä. Näyttäviä lyöntiä ja jännittäviä tilanteita. Pärjätä on myös aika tärkeää, että saada myös hyvää huomiota tolleen. Kyllä. Siitä ne kasvaa ne, niinku toi fame ja niinku ihan sponssorin ja kiinnostus tohon pelaajaan. Niinku vaikkapa nyt Sofi näytti, M2 ja nyt voitti vielä Euroturin peräkkäin, niin kyllä. Siitäkin sekin saa aika paljon huomiota jo. Kyllä, kyllä. Hyvä. Olisiko jotain sellaista vielä, mitä teillä on mielessä
sydämellä, mitä haluatte tota, niin, tuoda esille? No siis mä haluan kiittää mun yhteistyökumppaneita ehdottomasti. Eli tota, mun mielestä se on todella tärkeä osa, just niin kuin sanoit, tätä lajia, niin kuin montaa muutakin lajia, mutta tota, toivon, että yhteistyökumppanit löytäisi biljardin pelaajia Suomessa ja tota, lähtisi tekemään someyhteistyötä ja mitä ikinä näkevät arvokkaaksi. Et tota. Ja miten sä oot kytköksessä Ari Koivuseen? No, me tavattiin Arin kanssa ensimmäistä kertaa tuolla Karaoken MM-kisoissa Heinolassa. Ari oli siellä mukana SM-kisoissa ensin ja sitten myös MM-kisoissa ja oli niissä kolmas. Ja mä olin siellä sitten taustajoukoissa hoitamassa sitä karaokea sinne. Ja se karaoke MM-kisoissa kolmas? Joo, Ari oli. Okei. Okay. Joo. Ja siitä sitten päätti lähteä kokeilemaan sitten myös Idolsia. Ja hänhän pärjäs. Voitti. Joo. Joo. Voitti Idolsia. Oli vähän erilainen kuin aikaisemmat osallistujat, että aika heviä meininkiä oli niin sanotusti ja hyvin vedetty, niin ei mikään ihme, että teki vaikutuksen kanssa. Ja Arihan pelaa kanssa isolla sydämellä bilistä. Joo. Mä en itse asiassa tiennytkään, että kuin paljon Ari on pelannut ennen kuin ollaan sitten jälkikäteen juteltu, mutta me käytiin yhdessä semmoisessa hyväntekeväisyyskonsertissa Thaimaassa tsunamin jälkeen. Ja okay. Tota, siellä sitten hotellin yläkerrassa oli snooker ja pelailtiin. Ja tota, se tuli vähän yllätyksenä, että kuinka hyvin Ari pelasi. Mä en tosiaan tiennyt, että se oli pelannut biljardia. Nyt jälkikäteen on kuullut, että se on pelannut tosi paljon. Mielenkiintoinen juttu. Katsotaan, jos me saataisiin vähän jutustelua myös Ari Koivusen kanssa joku päivä. Ja ei muuta kuin mun pitää kiittää teitä haastattelusta. Oli tosi kiva taas nähdä. Ja tota, Arseni myös. Hyvä muisti aina. Se on aina tota jäänyt mun mieleen sun pelitaidon lisäksi, kun ensimmäisen kerran haastattelin sua, niin oli vähän aika jopa niin kuin sanaton, koska mä en niin kuin muistanut mitään asioita, mitä sä muistit, kun me ollaan tavattu tai joku peli ollut tai mikä pelitilanne tai tällaista, niin se on tosi harvinaista. Että kiva, että ollaan erilaisia ihmisiä kaikki. Kyllä. Ei mitään. Seuraavaan kertaan ja menestystä pari kisoihin ja tota, niin katsotaan miten käy. Mä seuraan striimistä sitten tota, miten menee. No niin, muistakaa tilata kanava myös Billiard Lovers Finland. Niin, sekin vielä. Tilaukseen vaan. Tosiaan nyt tuli eka live. Otetaan näitä launkehommia ja seuraava vierashan mulla on tässä tota, itse asiassa huomenna. On Juuso Mäkilähde, Radio Suomi Popin juontaja ja juontaa myöskin Suomen selviytyjiä ja kaiken näköisiä muita TV-brokiksia tehnyt. Eli hänen haastis tulee sitten seuraavana tämän jälkeen ulos. Moi moi. Moi moi. Moro. Noni. Hyvä. Thanks. Noni. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos. Noin.